Tervetuloa katsomaan tämän päivän erikoisraporttia. Käsittelemme tänään mielenkiintoista merivoimien vallankumousta, joka on muuttanut sodankäynnin tulevaisuutta Mustallamerellä. Ukraina onnistui saavuttamaan jotain, mitä monet asiantuntijat pitivät mahdottomana, voittamaan yhden maailman suurimmista laivastoista käytännössä ilman omaa laivastoa. Tämä tarina kertoo innovaatiosta, strategisesta nerokkaasta ja siitä, kuinka pieni kansakunta onnistui muuttamaan koko merisodan pelisäännöt. Kun Venäjä aloitti laajamittaisen hyökkäyksen Ukrainaan helmikuussa vuonna 2022, Mustanmeren tilanne näytti toivottomalta Ukrainan kannalta. Venäjän merivoimat ottivat välittömästi haltuunsa aluemeren ja panivat pystyyn tiukan merisaaron Ukrainan ympärille. Yli 125 000 venäläistä sotilasta tunkeutui Ukrainan alueelle ja merijoukot ympäröivät Ukrainan Mustanmeren satamat. Venäjän alukset laskivat miinoja kauppareittejä pitkin ja tilanteen vakavuus kävi selväksi hyvin nopeasti. Muutamassa päivässä lähtevien kauppa-alusten määrä romahti yli 115 lähes nollaan. Ukraina joutui jopa minoittamaan omaa rannikkoa ja matalia vesiään suojellakseen satamia. Viljalaivat seisahtuvat satamissa ja Ukrainan talous oli valtavan paineen alla. Merisaarto ei ollut vain sotilaallinen operaatio, vaan se oli suunniteltu tukahduttamaan Ukrainan talous. Ukraina on yksi maailman suurimmista viljantuottajista, ja sen viljavienti laski lähes 50% sodan ensimmäisten kuukausien aikana. Tämä oli katastrofaalista paitsi Ukrainalle itselleen, myös monille Afrikan ja Lähi-idän maille, jotka ovat riippuvaisia ukrainalaisesta viljasta. Venäjä tiesi tämän ja käytti ruokaa aseena. Maailman elintarvikemarkkinat järkkyivät, ruoan hinnat nousivat rajusti ja pelot ruokaturvasta kasvoivat. Sodan vaikutukset tuntuivat kaukana Ukrainan rajojen ulkopuolella, kun globaalit toimitusketjut häiriintyivät. Ukrainan piti löytää keino murtaa tämä saarto tai katsoa taloutensa romahtavan. Mutta Ukrainalla oli yksi vakava ongelma. Se ei käytännössä omistanut laivastoa. Kun Venäjä miehitti Krimin vuonna 2014, Ukraina menetti lähes koko laivastoomaisuutensa. Venäjällä sitä vastoin oli valtava Mustanmeren laivasto, joka oli perustettu jo vuonna 1980 KLM ja jota pidettiin yhtenä Venäjän strategisen merivoiman kulmakivinä. Laivasto sisälsi moderneja hävittäjiä, risteilijöitä, sukellusveneitä ja maihinnousualuksia. Se oli valtava sotakoneisto, joka hallitsi Mustaa merta ylivoimaisella tuliteholla. Ukrainalla ei ollut hävittäjiä, ei risteilijöitä, ei sukellusveneitä. Miten tällainen epätasapaino voitaisiin ratkaista? Vastaus löytyi nerokkaasta yhdistelmästä vanhaa ja uutta teknologiaa sekä innovatiivista epäsymmetristä sodankäyntiä. Ukraina aloitti rakentamalla kerrostetun puolustuksen. Ensimmäisenä käytettiin neuvostoaikaisia merimiinoja luomaan suojavyöhykkeitä rannikon läheisyyteen. Nämä miinat olivat yksinkertaisia, mutta tehokkaita, ja ne tekivät venäläisten alusten lähestymisestä vaarallista. Toisena tasona Ukraina otti käyttöön R-360 Neptune rannikko-ohjusjärjestelmän. Nämä ukrainalaiset valmistamat ohjukset tarjosivat pitkän kantaman iskukyvyn, joka voisi uhata venäläisiä aluksia kaukana merellä. Neptune-ohjukset eivät olleet vain puolustusase, vaan myös strateginen pelote, joka pakotti Venäjän alukset pysymään kauempana Ukrainan rannikosta. Tämä yhdistelmä miinoja, tykistöä ja ohjuksia loi perustan sille, mitä oli tulossa. Mutta todellinen vallankumous tapahtui, kun Ukraina alkoi kehittää ja käyttää miehittämättömiä laivaston drooneja. Nämä eivät olleet tavallisia lennokkeja, vaan erikoissuunniteltuja meriveneitä, jotka voitiin kauko-ohjata ja jotka kantoivat merkittäviä määriä räjähteitä. Magura 55 droonista tuli ensimmäinen todellinen pelinmuuttaja. Tämä drooni pystyi kuljettamaan 200 kiloa räjähteitä ja sen kantama oli peräti 800 kilometriä. Se oli nopea, ketterä ja vaikea havaita. Magura 55 droonit voitiin lähettää parvissa hyökkäämään venäläisiä aluksia vastaan, mikä teki niiden torjumisesta äärimmäisen vaikeaa. Helmikuussa vuonna 2024 Magura V5 droonit tekivät historiaa upottamalla ensimmäisenä taistelussa vihollisen sotalaivan.
Venäläinen Tarantul 3-luokan ohjushävittäjä Ivanovets tuhoutui Ukrainan meridroonien hyökkäyksessä, mikä osoitti, että nämä pienet aseet pystyivät tuhoamaan merkittäviä merivoimien kohteita. Sea Baby-droonit toivat vielä enemmän tuhoa. Nämä raskaammat droonit pystyivät kuljettamaan suurempia räjähteitä ja jopa ohjuksia, mikä teki niistä vielä vaarallisempia. Sea Baby-drooneihin asennettiin konekiväärejä varhaisten versioiden jälkeen, ja ne pystyivät puolustautumaan venäläisiä helikoptereita vastaan. Tämä oli merkittävä kehitysaskel, sillä aiemmin venäläiset helikopterit pystyivät tuhoamaan droneja suhteellisen helposti. Mutta kun droneihin asennettiin ilmasta ilmaan ohjuksia, ne pystyivät ampumaan alas venäläisiä helikoptereita ja hävittäjiä suoraan mereltä. Tämä oli jotain, mitä kukaan ei olisi uskonut mahdolliseksi. Miehittämätön merivene ampui alas taisteluhelikopterin. Se oli kuin jotain tieteiskirjasta, mutta se oli todellisuutta Mustalla merellä. Stalker 5.0 droonit lisäsivät vielä häiveominaisuuksia ja tekoälypohjista kohdistamista. Nämä edistyneet järjestelmät antoivat ukrainalaisille operaattoreille reaaliaikaista videokuvaa, mikä tarjosi ratkaisevan näkyvyysedun venäläisiin miehistöihin nähden. Ukrainalaiset operaattorit saattoivat istua turvallisessa sijainnissa satojen kilometrien päässä ja ohjata näitä droneja tarkasti kohti venäläisiä aluksia. He näkivät kaiken, mitä tapahtui, ja pystyivät tekemään reaaliaikaisia päätöksiä. Venäläiset miehistöt sitä vastoin joutuivat luottamaan perinteisiin havainnointimenetelmiin, jotka olivat huomattavasti vähemmän tehokkaita. Teknologinen ero oli merkittävä, ja se näkyi tuloksissa. Uusimmat Sea Baby-droonit olivat vielä vaikuttavampia, sillä ne pystyivät kuljettamaan jopa 2400 kiloa räjähteitä. Tämä oli riittävästi tuhoamaan lähes minkä tahansa aluksen. Droneihin integroitiin Starlink-satelliittiyhteydet, jotka takasivat luotettavan viestinnän myös kaukana merellä. Tekoälyjärjestelmät paransivat kohdistustarkkuutta entisestään, ja droonit pystyivät toimimaan osittain itsenäisesti, mikä teki niiden häiritsemisestä vieläkin vaikeampaa. Nämä muutokset muuttivat Ukrainan laivaston läsnäolon epäsymmetriseksi painajaiseksi Venäjälle. Venäjällä oli valtava, kallis laivasto, joka oli rakennettu perinteistä merisotaa varten. Ukrainalla oli joukkoja halpoja, ketterää ja vaikeaselkoisia droneja, jotka pystyivät tekemään valtavaa tuhoa murto-osalla kustannuksista. Kustannusero oli hämmästyttävä. Ukrainan droonit maksoivat noin $50,000 kappaleelta. Venäläinen Sergei Kotov, partioalus, joka upotettiin näillä drooneilla, oli arvoltaan $65 miljoonaa. Tämä on klassinen esimerkki epäsymmetrisestä sodankäynnistä, jossa halpa ase tuhoaa kalliin kohteen. NATO-pääsihteeri Mark Rutte korosti tätä asiaa puheessaan Davosin talousfoorumissa tammikuussa 2025, todetessaan, että $400 ukrainalaiset droonit tuhoavat monien miljoonien dollareiden arvoisia venäläisiä panssarivaunuja. Sama periaate pätee merisodan, ja se on muuttanut perustavalla tavalla sitä, miten sodankäyntiä ajatellaan. Ukrainan strategia ei kuitenkaan rajoittunut pelkästään venäläisten alusten tuhoamiseen merellä. Pitkän kantaman iskut kohdistettiin Krimin kriittiseen infrastruktuuriin. Kertšin silta, jonka Venäjä rakensi laittomasti Krimin miehityksen jälkeen vuonna 2014, oli erityisen tärkeä kohde. Silta yhdisti Venäjän ja Krimin, ja se oli kriittinen huolto- ja kuljetusreitti venäläisille joukoille Etelä-Ukrainassa. Ukraina iski siltaan ensimmäisen kerran lokakuussa 2022, kun kuorma-auto räjähteiden kanssa detonoitiin sillalla. Räjähdys oli niin voimakas, että se sytytti ohittavan junan polttoainesäiliöt tuleen ja repi osan tien pintaa irti liitoksista mereen. Toinen isku seurasi heinäkuussa 2023 ja 3. kesäkuussa 2025. Viimeisin operaatio oli erityisen hienostunut. Ukrainan turvallisuuspalvelu SBU suunnitteli operaatiota useita kuukausia ja miinoitti sillan vedenalaiset tukirakenteet. Ilman siviilikärsimyksiä ensimmäinen räjähde aktivoitiin kello 4:44 aamulla. SBU totesi, että sillan vedenalaiset tuet vaurioituivat vakavasti, kun 1900 kiloa räjähteitä TNT
ekvivalentissa detonoitiin. SBU, sen johtaja Vasyl Maliuk, totesi henkilökohtaisesti valvoneensa operaatiota ja sanoi, 3. kerta toden sanoo, SBU toteuttaa aina suunnitelmansa eikä koskaan toista itseään. Maliuk korosti myös, että Krimin silta on täysin laillinen kohde Kiiville, sanoen, Krim on Ukraina ja kaikkia miehitystekoihin vastataan ankarasti. Nämä iskut Kertsin siltaa vastaan häiritsivät vakavasti Venäjän huoltoreittejä ja pakottivat venäläiset alukset vetäytymään Sevastopolista kaukaisempiin satamiin. Sevastopol oli ollut Venäjän Mustanmeren laivaston historiallinen kotisatama vuodesta 1980 KLM lähtien, mutta nyt se oli käynyt liian vaaralliseksi. Ukrainalaiset hyökkäykset Sevastopoliin olivat jatkuvia ja tehokkaita. Maaliskuussa 2024 Ukraina iski 2 suurelle maihinnousualukselle, Jamalille ja Azoville, kun ne olivat Sevastopolin satamassa. Lähteiden mukaan iskuihin käytettiin todennäköisesti Yhdistyneen kuningaskunnan toimittamia Storm Shadow risteilyohjuksia. Jamal kärsi kriittisiä vaurioita osaan yläkanttaansa ja alkoi ottaa vettä sisäänsä. Kummankin aluksen korvaamiseen modernilla vastineella maksaisi noin $225 miljoonaa. Britannian puolustusministeri Grant Shapps julisti Venäjän Mustanmeren laivaston toiminnallisesti passiiviseksi maaliskuussa 2024. Shapps kirjoitti, että venäläiset hyökkäykset ottavat valtavan hinnan Venäjän laivastosta ja totesi, Venäjä on purjehtinut Mustalla merellä vuodesta 1980 kollämme, mutta nyt se on pakotettu pitämään laivasto-osansa satamassa, ja jopa siellä Putinin laivat uppoavat. Tämä oli merkittävä lausunto yhdeltä Naton johtavalta jäseneltä. Se tunnusti virallisesti, että Ukraina oli onnistunut neutraloimaan yhden Venäjän tärkeimmistä laivastoista, vaikka Ukrainalla ei itse ollut perinteistä laivastoa. Heinäkuussa 2024 viimeinen jäljellä oleva venäläinen sotalaiva poistui Sevastopolin tukikohdasta. Ukrainan laivaston tiedottaja Dmytro Pletenchuk julisti, muistakaa tämä päivä. Se oli symbolinen hetki. Voimakas Venäjän Mustanmeren laivasto, joka oli hallinnut näitä vesiä vuosisatojen ajan, oli pakotettu luopumaan historiallisesta tukikohdastaan. Venäläiset alukset siirtyivät itäisemmälle Mustanmerelle satamiin, kuten Novorossiysk ja Feodosia, jotka olivat kauempana Ukrainan rannikosta ja siksi turvallisempia. Mutta tämä siirtyminen heikensi dramaattisesti Venäjän merivoimien operatiivista tehokkuutta. Alukset olivat nyt satojen kilometrien päässä tärkeimmistä operaatioalueista, mikä teki niiden käytön huomattavasti vaikeammaksi ja kalliimmaksi. Britannian puolustusministeriön mukaan Ukrainan joukot olivat tuhonneet tai vaurioittaneet yli 25% Venäjän suurista sotalaivoista, jotka toimivat Mustalla merellä. Tämä sisälsi Mustanmeren laivaston lippulaivan risteilijä Moskvan upottamisen. Moskva oli aiemmin pidetty edistyneenä ilmapuolustusalustana, mutta se upposi ukrainalaisten ohjusten osumista huhtikuussa 2022. Moskvan menetys oli valtava isku Venäjän merivoimille, paitsi materiaalisesti myös symbolisesti. Lippulaiva, joka oli edustettu Venäjän merivoiman ylpeyttä, oli pohjassa. Ukrainan menestys ei rajoittunut vain pinta-aluksiin. Raportit viittasivat siihen, että Ukraina oli onnistunut iskemään jopa venäläisiin sukellusveneisiin. Joulukuussa 2025 ukrainalainen vedenalainen Sea Baby-drooni iski Novorossiyskissä sijaitsevaan sukellusveneeseen. Kohteena oli Varshavuanka-luokan Kilo-sukellusvene, jota kutsutaan mustaksi aukoksi sen poikkeuksellisten akustisten häiveominaisuuksien vuoksi dieselsähköisessä tilassa. Vielä kriittisemmin nämä alustat kantavat kalibermaahyökkäysohjuksia, aseita, joita on käytetty laajasti ukrainalaisia kaupunkeja ja kriittistä infrastruktuuria vastaan koko sodan ajan. Ukrainalaiset lähteet korostivat, että tämä tietty sukellusvene pystyy laukaisemaan vähintään 4 kaliber-ohjusta, mikä teki siitä merkittävän osan Venäjän pitkän kantaman iskulaitteistoa. Turkkilainen puolustus- ja merivoimien turvallisuusasiantuntija Kozan Selçuk Erkan totesi, että isku osoittaa uuden tason teknologiaa ja Ukrainan armeijan koulutusta. Erkan korosti teknistä monimutkaisuutta.
Vedenalainen viestintä suhteellisen yksinkertaisille alustoille on rajallista, kohteen sijainnin tarkka määrittäminen on vaikeaa ja sen itsenäinen osuminen on haastavaa. Jos hyökkäys onnistui ja sukellusvene osui, kuten Ukraina väittää, tämä on todella suuri tapahtuma. Näemme, että Venäjä yritti suojella satamaa hyvin veden pinnan uhkilta, mutta vedenalainen komponentti jätettiin käytännössä ilman asianmukaista huomiota, Erkan korosti. Yleisesti maailmassa suojautuminen vedenalaisia droneja vastaan on varhaisessa kehitysvaiheessa, asiantuntija huomautti. Vedenalaisille uhille on tällä hetkellä hyvin rajallinen määrä ratkaisuja. Nämä voisivat olla lisäantureita satamien sisäänkäynneissä tai erikoisalustoja, jotka pystyvät vastaamaan vedenalaisiin kohteisiin, mutta nämä teknologiat eivät ole vielä yleistyneet. Venäjän ydinsukellusveneet toimivat enimmäkseen pelotteena NATOa vastaan, eivätkä aktiivisessa roolissa Ukrainan konfliktissa taktisten ja geopoliittisten rajoitusten vuoksi. Ydinaseiden käyttö tai niiden uhka on niin korkean tason strateginen kysymys, että niitä ei voida käyttää tavanomaisen sodankäynnin osana ilman valtavia kansainvälisiä seurauksia. Silti nämä raportit sukellusveneisiin kohdistuvista iskuista osoittivat, että jopa oletetusti turvallisia vedenalaisia omaisuutta ei oltu täysin turvassa Ukrainan innovatiivisilta aseilta. Venäjän laivaston ongelmat eivät rajoittuneet Mustanmereen. Venäjän ainoa lentotukialus, Admiral Kuznetsov, on ollut korjaustelakalla vuodesta 2018 lähtien, ja sen kohtalo näyttää synkältä. Heinäkuussa 2025 raportoitiin, että korjaus- ja modernisointityöt Admiral Kuznetsoville oli keskeytetty ja että Venäjän puolustusministeriö harkitsee aluksen romuttamista aluksen iän ja kunnon sekä sen korjauksen kasvavien kustannusten vuoksi. Entinen Tyynenmeren laivaston komentaja-amiraali Sergei Avakyants kuvaili mahdollista aluksen poistamista täysin oikeaksi päätökseksi. Admiral Kuznetsov oli alun perin tarkoitus palata palvelukseen vuonna 2022, mutta aikataulu on pidennetty useita kertoja. Korjauskustannusten arvioitiin olevan $267 miljoonaa ja korjauksen odotettiin pidentävän lentotukialuksen käyttöikää toisella 20 vuodella. Tämä näyttää nyt epätodennäköiseltä. Alus oli käyttöön otettiin vuoden 1990 alussa, ja se on kärsinyt useista takaiskuista, mukaan lukien suuri tulipalo vuonna 2019 hitsaustyön aikana. Syyskuussa 2024 sen miehistö sijoitettiin uudelleen taistelujoukkokoon Ukrainaan. Helmikuussa 2025 se on edelleen poissa palveluksesta, mikä jättää Venäjän laivaston ilman toimivaa lentotukialusta. Lentotukialusten menetys on vakava isku Venäjän globaalin merivoiman asemalle. Lentotukialukset ovat symboli suurvaltastatuksesta, ja ne mahdollistavat merivoiman projisoinnin kauas omilta rannikoilta. Ilman lentotukialusta Venäjä ei pysty kilpailemaan Naton tai muiden suurten merivoimien kanssa pitkän kantaman ilmaoperaatioissa merellä. Koulutettujen lentomiehistöjen menetys heikentää entisestään lentotukialusten toimintakykyä, jättäen ne Venäjän kauas jälkeen suurista merivoimista. Tämä romahdus merkitsee sitä, että Venäjän kyky toimia globaalina merivoimana on vakavasti heikentynyt. Naton pääsihteeri Mark Rutte on korostanut, kuinka tärkeää on oppia Ukrainalta uudesta sodankäyntitekniikasta. Syyskuussa 2025 Rutte totesi Bloomberg Newsille, että länsimaisten armeijoiden ei voi jatkaa kalliiden ohjusten ampumista halpoja droneja vastaan. Ei ole kestävää, että tuhoaisit $1,000 tai $2,000 droonit ohjuksilla, jotka maksavat sinulle ehkä puoli jotonaa tai $1 miljoonaa, Rutte sanoi. Me kaikki kehitämme nopeasti teknologioita ja opimme ukrainalaisilta. Rutte myönsi, että lyhyellä aikavälillä NATO on puutteessa asianmukaisista laitteista, mutta lisäsi, että NATO oppii ukrainalaisilta ja kehittää nopeasti teknologiaa käyttöönottoon tulevina viikkoina. Venäjän merivoimien ongelmat eivät ole vain taktisia tai teknisiä, vaan ne juontavat juurensa systeemisiin heikkouksiin. Korruptio on ollut krooninen ongelma Venäjän armeijassa, ja se on vaikuttanut merkittävästi laivaston kykyyn ylläpitää ja modernisoida aluksia. Budjettiongelmat ovat pahentaneet tilannetta,
kun resursseja on jaettu useiden kilpailevien prioriteettien kesken. Venäjän laivasto on myös maantieteellisesti hajanainen ja se on jaettu useaan eri laivastoon, jotka toimivat erillisissä merialueissa. Pohjoinen laivasto, Baltian laivasto, Mustanmeren laivasto, Tyynenmeren laivasto ja Kaspianmeren sotilasflottilja. Nämä laivastot ovat eristyneitä omiin kotisatamiinsa, eikä niitä voida helposti vahvistaa toistensa kesken. Turkin salmet ovat ratkaisevan tärkeät tässä yhteydessä. Montreuxin vuoden 1936 sopimus säätelee sotalaivoja liikennettä Dardanellien ja Bosporin kautta. Normaaliolosuhteissa sopimus takaa yleisen oikeuden kaikkien valtioiden sotalaivuksille kulkea salmien kautta, mutta siinä on painotus 6 Mustanmeren rantavaltion hyväksi: Georgia, Turkki, Bulgaria, Romania, Ukraina ja Venäjä. Muiden valtioiden sotalaivusten uppouma ei saa ylittää 15 000 tonnia, eivätkä ne saa pysyä Mustalla merellä kauempaa kuin 21 päivää. Mustanmeren valtiot on vapautettu näistä rajoituksista. Kun Turkki totesi Venäjän olevan sodassa, sen oli pakko sopimuksen mukaan pysäyttää venäläisten sotalaivusten kulku salmien kautta. Ainoa poikkeus on, jos venäläiset sotalaivat palaavat tukikohtiin Mustalla merellä, jolloin ne sallitaan läpäisemään. Tämä tarkoittaa, että Venäjä ei voi vahvistaa Mustanmeren laivastoaan muista laivastoista ilman Turkin suostumusta. Keskimerellä olevat venäläiset alukset, jotka eivät ole Mustanmeren laivastosta, eivät voi liittyä taisteluun Mustalla merellä. Samoin Mustanmeren laivastoon kuuluvat alukset, jotka poistuisivat Mustalta mereltä, eivät voisi palata. Tämä maantieteellinen rajoitus tekee Venäjän laivasto-operaatioista hyvin jäykkiä ja vaikeasti sopeutuvia muuttuviin olosuhteisiin. Ukraina on myös laajentanut droonihyökkäysten kohteitaan koskemaan Venäjän taloudellisia elintärkeitä kohteita. Merivoimien droonit iskevät nyt niin sanottuun varjolaivastoon, öljytankkereihin, joita Venäjä käyttää länsimaisten pakotteiden kiertämiseen ja sodan rahoittamiseen. Joulukuussa 2025 ukrainalainen merielämä-drooni iski ja lamautti tankkeriin, joka kuljetti venäläistä öljyä Ukrainan talousvyöhykkeellä Mustalla merellä matkalla venäläiseen Novorossiyskiin. Meridroonit voitiin nähdä kiiruhtavan massiivista tankkerialusta kohti, mitä seurasi voimakkaat räjähdykset, kun ne saavuttivat sen. Viime viikolla droonit iskivät venäläiseen tankkeria Välimerellä 1200 meilia Ukrainan rajalta. Tämä oli merkittävä osoitus siitä, kuinka pitkälle Ukraina pystyy projisoimaan voimaansa uusilla asejärjestelmillään. Pitkän kantaman ilmadroonit täydentävät merikampanjaa. Beaver-drooni, 200 puntaa painava kamikaze-drooni, joka pystyy matkustamaan 600 meilia, kohdistaa polttoainevaroja, logistiikkakeskuksia ja komentoesikuntia syvälle Venäjän sisällä. Ukrainan puolustustiedustelun komentaja kertoi PBS:lle: syväiskuillamme kohdistamme Venäjän polttoainevaroja, logistiikkakeskuksia, komentoesikuntia, ja tämä pakottaa heidät siirtämään kaiken tämän pois rintamalinjalta, ja näin heidän logistiikkansa vie enemmän aikaa. Yhtenä ajankohtana tänä vuonna ukrainalaiset pitkän kantaman droonit tuhoivat yli 10% Venäjän jalostuskapasiteetista. Viljaviennin elvyttäminen on ollut yksi Ukrainan merisotastrategian merkittävimmistä saavutuksista. Aluksi Venäjän merisaarto ja sitten vuoden kestänyt viljanvientisopimus, jonka Venäjä myöhemmin jätti, aiheuttivat valtavia haasteita. Euroopan unioni on toukokuusta 2022 lähtien sallinut ukrainalaisten viejien parannetun pääsyn maaliikenteen infrastruktuuriin varmistaakseen, että heidän viljansa saavuttaa maailmanmarkkinat. Nämä solidaarisuuskaistoja ovat kuitenkin luoneet muita komplikaatioja. Ukrainan länsitaival naapurit ovat vastustaneet, koska heidän tie- ja rautatieyhteytensä ovat rasittuneet viennistä. Vuoden 2024 loppuun ja 2025 alkuun mennessä Ukrainan merikauppa elpyi huomattavasti lähes sotaa edeltäneelle tasolle, vaikka vuoden 2024 ja 2025 markkinointivuoden aikana heinäkuu-kesäkuu Ukraina vei 40 miljoonaa tonnia viljaa, mikä on 10 miljoonaa kuustonnia eli 21% vähemmän kuin edellisellä kaudella. Tämä lasku johtui enemmän kuivuudesta ja varastojen ehtymisestä kuin merisaartosta.
Venäjän yritys tukahduttaa Ukrainan talous merisaartolla oli suurelta osin epäonnistunut. Ukrainan merivoimien taktiikat olivat tehneet Mustanmeren länsiosat turvallisiksi ukrainalaiselle merenkululle, mikä mahdollisti viljanviennin jatkumisen. Tämä tarina Ukrainan merivoimien voitosta ei ole vain tarina yhdestä sodasta yhdessä paikassa. Se on tarina siitä, miten sodankäynti muuttuu perustavanlaatuisesti.